Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan kolmatta osaa Uskalla Touria, missä meillä on tavoitteena pyörällä Lappiin saakka. Matka jatkuu Helsingistä Lappiin. Tuossa eilen illalla, tai tarkemmin ehkä yöllä, meidän matka pysähtyi tämmöiseen Karijärvi Campin nimiseen paikkaan. Ja siis tää oli niin pelastus sen takia, että kello oli tosiaan joku 11:30. Meillä oli molemmilla akut loppu, jalat aivan loppu. Me mennään siis sähköpyörillä, niin sit kun niissä ei ole sähköä, niin ne käytännössä niinku jarruttaa, kun polkee. Niin jos tätä paikkaa ei olisi tullut vastaan, niin mä en tiedä mitä me oltaisiin tehty. No mut joo, kello on nyt 8 aamulla. Vedetään aamupalat ja pestään hampaat ja sit lähdetään liikkeelle. Tänään suuntana Jyväskylä, johon piti eilen jo päästä. Käydään katsoa, nukkuuko Daniel vielä. Huomenta! Konnichiwa! Lähdetäänkö vähitellen? Joo. Ja akkuja kiinni. No mitä ehmettiä nyt taas? Huomenta! Ei oo jarruja kuulemma. Me lähdetään tuolta ihan ylhäältä ja jatketaan tonne alas saakka. Kumpi ohjaa? Ohjataan me sit yhdessä. Joo. Niinhän se toimii parhaiten. Molemmilla yksi käsi ratissa. Vasen, ei kun oikein, ei kun vasen. No tulis nyt, jos se halva. Nyt tää kommunikaatio on tärkeä. Jes. Tää voi olla kartturi. Loiva oikee! Loiva oikee! Tää on näkee 90 astetta, ei tän loiva oo mitenkään. Oikee uhka, mikä töyssy tässä oli? Mitä me kartturi hereillä? Tää on töyssyjä tiellä. Ei! Käy. Minne sä oot menossa? Frisbeegolf piste! Hei! Frisbeegolf! Joo, se on paljon turvallisempi. Onpas kiva. Ei pilviä. Ei huolia, ei murheita. Ei huoli, päivää. Päivä on pilvetön. Ja sitten matka jatkuu. Kello näyttää jotain 9 aamulla. 13 tuntia pyöräilyä tänään taas. Kyllä tuntuu pakaroissa. Oho. Mä oon tässä koko ajan kattonut, että Daniel pysyy perässä, mutta nyt yhtäkkiä se on vaan kadonnut jonnekin. No, odotellaan, että se tulee. No niin, sieltä se tulee. Näyttää aika väsyneeltä. Varo auto takana. Nyt on paha, nyt on paha. Menikö kumi? Ei. Polvet vähän reistaa. Ai. Eli kun olisi puukolla vertti polveen. Se on varmaan sama polvi, mikä meni siinä alamäkipyöräilyssä. Joo. Aa! No, siitä se lähti. No, tässä on pari kilsaa jämsää, niin mennäänkö sinne ja pohditaan? Joo. Niin pitkällä, että takaisin enää voi lähteä. Messäajalta. Voi voi voi. Tälleen lähti tää päivä käynti. 5 syytä, miksi mun mielestä Tinymate 2 kuulokkeet on hyvät 20 sekunnissa. NYT. Nyt. Koko. Kuulokkeet on pienet ja mattapintainen, latauskutelu mahtuu hyvin vaikka taskuun. Akun kesto. Kuulokkeiden akku kestää vaikka pyöräilisit Helsingistä Lappiin. Testa. Pakkaus. Kuulokkeet tulee pienessä paketissa, jossa ei ole käytetty yhtään muovia. Takuu. Jos et tykkää kuulokkeista, palata ne 30 päivän aikana ja saat rahat takaisin 100%. Hinta. Koodilla Uskalla huutomerkki saat tuotteen hintaa 99€. Oho. Nyt kyllä jämsä yltä. Otetaanko shotit tähän? Otetaan shotit. Terveydelle. Cheers. Yllättävän niin helppo. Ai oli. Eli tilanne nyt on se, että sä et pysty jatkaa tuolla polvella. No voisin, mutta mä vähän veikkaan, että sit se olisi siinä. Joo, ei ole kyllä sen arvosta, että rikkoo pysyvästi mitään ruumiin osaa tämän takia. Tehdäänkö niin, että mä jatkan sillä sporttipyörällä ja laitetaan sulle kaikki ylimääräinen messi ja meen vaikka pari pysäkkiä junalla eteenpäin ja niin. Otetaan messiin sut sitten. Mä luulen, että jos mä saan semmosen vuorokauden levättyä polven kanssa, niin mä oon kuin uusi mies. Joo. No. Pystyn jatkaa pienellä puskulla, mutta parempi kuin ei ollenkaan. Jep. Mä laitoin just viestiä Joy Actory-tyypeille, että olisiko mitenkään mahdollista, että saatais toinen akku messiin. Ja siis kuunnelkaa tää. Jyväskylässä asuu Noora Lotta Nesiri ja sillä löytyy sama pyörä kuin mulla ja hän olisi ilmeisesti valmis antamaan toisen akun tuohon sporttipyörään. Meikä menisi Jämsästä Haapajärvelle junalla. Joo. Ja sä menet kahdella akulla. Junan lailla tuut perässä. No niin, ei kai muuta. Matka jatkuu. Joo. Vastoinkäymisiä, mut
taas kerran ihanat ihmiset ympärillä auttaa. Mikä toi on? Maailman pienin fänipäkki. Roni on valmis yksin koetukseen. Laitettiin mulle pikkaset viritermät tässä näin. Aurinkopaneeli löytyy repusta. Ja kaikki tarvittavat esineet on mulla. Daniel ottaa kaikki sitten ylimääräiset hommat tuonne sivutaskuihin. Ja ei muuta kuin aikkoa kiinni ja kohti Jyväskylää. Toivottavasti nähdään jossain päin pohjoista. Moro. Vielä olisi 31 kilsaa matkaa Jyväskylään. Pysähdyin Korpilahteen. Pyöräilin just semmoset 36 kilometriä tosi nopeasti itse asiassa. Heti kun menee itekseen tuolla paremmalla pyörällä, eikä tarvitse pysähtyä ottelemaan sitä hitaampaa, niin menee paljon nopeammin yllättäen. Pikkasen sattuu kyllä polveen, että sille pitäisi tehdä jotain. Ja ajattelin varmaan uittaa sitä vähän tuolla järvessä. Mulla on siis tossa kohtaa joku pikku kuhmu sen takia, että mä tipuin sinne pusikkoon. Joka polkaisulla vähän ehkä tuntuu ikävältä, mutta ei nyt niin pahalta. No niin, nyt on pyörä kyydissä. Matka jatkuu vähän rennommin. Pysäköhän se Roni vetää? Tuli joltain paikalliselta henkilöltä neuvoa, että mun pitäisi kiivetä ton mäen huipulle sen takia, että se on nimeltään Synnin polku. Aikanaan monta sataa vuotta sitten ihmiset on tullut tänne veneillä tänne rantaan ja jättänyt ne veneet sitten tonne ja kiivennyt syntipolkua pitkin tuonne mäen huipulle, josta löytyy kirkko. Käydä katto. Pikku synnin päästö tähän väliin. Synnin polku. No on kyllä syntisen pitkä ylämäki. Kyllä jos jotain syntiä silloin ennen vanhaa oli tehnyt, niin sai tässä ylämäessä kyllä aikaa miettiä. Miksi mä menen tänne jollekin mennä nyppylälle? Ei tää niinku auta yhtään tätä matkaa. Hän ei oo juttu tuulella. Se on kyllä jännä, että ihan mihin tahansa menee Suomessa, niin joka pikku pitäjässäkin löytyy joku kirkko, joka on todella hienon näköinen. Kirkolla löytyy massia selvästi. Meikä saapuu Jyväskylään. Ja Roni lähetti mun sen live-lokaation, niin mä tästä näen, että missä se menee. Se on tällä hetkellä Muuramessa. Muurame! Siellä on viisi apiloita, kaksi kappaletta. Pikku probleemi tässä on, kun täysin, että Jyväskylästä ei ole mitään fiksua tapaa mennä pyörän kanssa meidän reittiä pitkin Oulua kohti ilman, että pyöräilee tietty. Junat ei mene tästä suoraan Ouluun, vaan kiertää Kouvolan kautta. Ja ainoat bussit, mitkä sitä menee sitä reittiä, niin he ei voi ottaa pyörää mukaan. Pitää taas sumplia. Pyörän kanssa on vähän vaikeampi liftata. Olisikohan se onnistuu? Tauko teki kyllä hyvää. Jalat on tosi palautuneita ja Jyväskylä lähenee ja lähenee. Kiva myös ajaa jossain muuallakin kuin moottoritien varrella. Nyt on tämmönen friendly neighborhood -alue. Onneksi Daniel ei ole täällä nimittäin. Se olisi ihan varmasti hypännyt tuolta sillalta peteen. Vai mitä sanot, Daniel? Nyt ollaan aika Jyväskylässä. Nyt on uusi täys akku haettu Noora Otalta. Erittäin paljon kiitos hänelle siitä, että saatiin toinen akku mukaan, niin mä pääsin tänään polkemaan vieläkin eteenpäin. 20 kilsaa matkaa. No katsotaan, jos mennään vielä siitä eteenpäin. Noniin, let's go! Oho, Laukaa. Paakunnassa tommonen retiisi. Laukaan keskusta. Olisikohan täällä mitään, missä voisi syödä jotain? Aika autiomesta. Täällä Laukaalla on kaksi ravintolaa auki. Toinen on pizzeria ja toinen on alakerrassa kiinalainen ravintola. No mennään kebabille. Reilusti yli 100 kilsaa tänään pyöräyty ja mä päätin, että mä ansaitsin tämmösen annoksen. Sori kaikki vegaanit. Joo, meikä on koko päivän tässä odotellut Jyväskylä-asemalla, koska menee seuraava bussi, mihin saisi pyörän. Toivotaan, että tähän saa. Mä olen varma. Tässä lähtee Ääneskoskelle tästä sitten, jos pääsee. Mistä katsot ton alas? Yes. Morjes! Terve! No mietinkin, että huusitteko te mulle, kun te ajatte tohon suuntaan? Miten on matka mennyt? Hyvin. Mitäs tässä näin? Vielä on Äänekoskelle matkaa. Nyt mä olen Äänekoskella. Mitäköhän Roni on? Yhtäkkiä auto jo viereen huus vaan Roni! Siinä on tämän päivän tavoitelokaatio. Kolme sorsaa lentää siinä vaakunassa. Interesting. Mikä meininki? Hyvä!
Mitä ihmettä, onko porukka alkanut niinku seuraavaa? Tämähän on melkein sama kuin siinä Forrest Gump-leffassa, kun se lähtee juoksemaan jenkkien läpi. Yhtäkkiä vaan ihmisiä tulee sen mukaan. Kuinka te olette oikein oottanut tuossa risteyksessä? En mä tiedä. Varmaan 5 tuntia. Ja sieltä tulee viimeinen. Miten te edes pysytte mun perässä? Mulla on sähköpyörä. En mä tiedä. Huomasin. Te olette vaan kovia polkeja. Ja nyt ollaan saavuttu Äänekoskelle. Kiitos paljon tämmöisestä pyöräseurasta ja sightseeing-infosta. Danieli pitäisi olla täällä jossain. Moi! Ronni! Sieltähän saapuu saattuen kerran. Täällä! Sielläkö sä oot? Ei herra jestas, Daniel on tuolla. Ei muuta kuin kohti auringon laskua, niin kyllä Danielin löytää. Morjesta! Oi vitsi. Mä yhden tottumaan siihen, että mä en joudu katselemaan sun naamaa. Oho, olipahan reissu. No juu, paljon se poli? Joku 140. You made it. Mä lepään hetki. Älä nyt on niin dramaattinen. En ole koskaan ollut yhtään iloinen olla Äänekoskella. En ole kyllä koskaan aikaisemmin ollut täällä. Mutta... Vaikuttaa kivalta. Joo. Tossa kohtaa, kun mä saavuin sinne Äänekoskelle, niin sä olit kattonut jotain nukkumispaikkoja. Yritin kattoa. Ei siellä ollut kuin yksi hotelli ja ei ollut ihan semmonen hotellifiilis siinä. Niin. Ei tää reissu ole mikään semmonen, että mennään hotelleihin nukkumaan. No, katsotaan eteenpäin, että mihin me päädyttiin nukkuun. Me tässä nyt laitettiin Instagramiin viestiä, että halusiko joku, että me tullaan teille yöksi. Hiljasta on ollut, mutta sitten tää poika tässä päätti kertoa. Mikä sun nimi on? Peetu. Peetu. Peetu päätti kysyä, että haluatko sä tulla meille? Ei aina tarvitse kysyä Instagramista, kun voi kysyä ihan oikeassa elämässäkin. Jep. Sä kysyit äitiltä, että on ok. Joo. Varmasti. Joo. No eiköhän mennä siitä. Sold. Musta tuntuu, että meillä on uusi special prize voittaja. Toimistossa kai. Moikka äiti! Hei parallaan, me ollaan täällä Äänekosken keskustassa. Pyöräili just semmoset 140 kilometriä ja pohdittiin, että missä oikein nukuttais. Niin, täältä näin tuli avulias nuori herrasmies ehdottamaan, että voin kysyä, että pääsisikö sinne, niin voidaanko tulla sinne yöpymään. Kyllä meille kannattaa tulla yöpymään. Ihanaa, super paljon kiitoksia. Me lähdetään tulemaan sinne hitaasti, mutta varmasti. Miksi ihmiset on ihania? Oi oi. Mä ainakaan tällaista tyyppiä päästäisikin. Kattokaa ne. Ei muuta kuin seurataan johtajaa. Jep. Niu. Sä nyt kun olet meidän pelastaja, niin haluatko tämmösen pienen lahjan, mikä me ollaan lahjoitettu joka jaksossa avulialle, nuorelle tai vanhemmalle. Tässä on Tiny Made kuulokkeet, parhaat Bluetooth-kuulokkeet, mitkä löytyy. Ui, kiitos. Ei mitään. Aivan loistavaa. Miten se on täpinen? Nyt on kyllä niin symppis porukka. Vitsi, mitä positiivinen ja iloinen porukka. Jep, kaikki vaan nauraa ja hymyilee ja on innoissaan. Mullakaan ei pysty lopettaa hymyilemistä, niin. Kiva jengi. Meillä on joku huone siellä sitten varattuna ja sauna lämpee. Sii! Vähän tekee kyllä kipeätä istua tässä. Aika pitkälle ollaan päästy jo. Niin. Nämä ekat 2 päivää oli niin vähän niin kuin floppei, että oli semmosia ikäviä käänteitä. Niin tää oli kyllä nyt niin kuin, että taas päästi vähän vauhtiin. Mut niin ihania ihmisiä taas on. On se kyllä, että voi vaan tulla johonkin Äänekoskelle ja laittaa IG-storiisiin, että me ollaan nyt täällä. Niin vieraanvaraisia ihmisiä, että mulla on nyt fiilis, niin tunnetko nää ihmiset, jos tää kyllä on niin mukavia mulle. Tiedätkö? Ihmiset ajattelee, että maailmassa on paljon tympiämpiä ihmisiä, mitä oikeasti on. Tämmöisiä ihmisiä tosi paljon. Mm. Faith in humanity restored. Heittäpä sitä löylyä sitten. Tätä sitten. Kamera huuluu. Noniin. Kumpi lähteekö saunasta on? Mä tää mun. Oi. Oot sä hullu? Onko viileinen? Oh, just hyvä. Tarvitsi olla molemmin poikin. Tuo ilosta poika. Makkaraa, leipää, tuulihattu ja niitä syötin myös eilen. Tämä kyllä kuva. Ronny back tanssimaan vähän TikTokkeen. Joo, kaikkea mut pakotetaan. Kaikessa paikassa mä oot nähnyt, mut tanssimaan mä en pysty sua kuvittelemaan vieläkään. Sit lähtee eka reeni. Boom! Korva.
Mennään! Hei! Kaiken mä oon nähnyt. Tässä on pöydä. Roni on vähän perässä. Se on kyllä hyvä. Päivä numero 3 päättämäisillään. Tänne oli ilmestynyt meille valmiiksi. Nukutaan, herätään siinä joskus 8 maissa ja sitten matka jatkuu. Vielä kerran erittäin suuri kiitos Joy Actorille, joka on mahdollistanut tämän reissun. Tänään taas kyllä meni niin oikeaan osoitteeseen nää. Lyhyesti, sä voit ostaa itsellesi tämmöset kuulokkeet, hintaa 99 euroa käyttämällä koodia uskalla, huutomerkki, koska tää on niinku uskalla tour, pyöräretki. Mut joo, näinkö mennä nukkumaan. Huomiseen! Night night. Matka on käynyt nyt jo puoleen väliin, mutta matkamiehemme voimat alkaa käydä vähiin. Pyörät lahoaa, miehet hajoaa ja mielestäni toiminta alkaa hieman fuskulta vaikuttaa. Kun minä olin nuori, niin mentiin raalla lihasvoimalla, eikä millään sähköllä. Kouluunkin poljettiin joka aamu 50 kilometriä absoluuttisessa nollapisteessä, samalla kun väisteltiin lumipyörämyrskyjä, jääkarhuja ja susia. Ei silloin mitään valitettu.